Moro Niina. Hei, me ollaan pari vuotta nyt vedetty noita yritysryhmiä. Ja kerro vähän, mitkä on päällimmäiset fiilikset. No, fiilikset on tosi kivat. Meillä on ollut hirveän mukavia ryhmiä. Jotenkin ennakko-odotuksiin nähden mä olen tosi iloisesti yllättynyt siitä, kuinka erilaisia yrityksiä meidän ryhmissä on ollut. Että mietittiin vähän aluksi, että profiloituuko vaan yksin yrittäjille esimerkiksi, tai onko se pelkästään ravintolan alan yrittäjät tai vähittäiskaupan yrittäjät, mitkä siinä koronan alkuaikana oli niin kuin ehkä suurimmassa haasteessa. Mutta meillä on ollut tosi monen eri toimialan yrityksiä. On ollut niitä ihan yksin yrittäjiä, mutta sitten on ollut isojen yritysten edustajia. Ehkä se semmoinen kokonaisuus erilaisuudesta on ollut tosi kiva juttu. Kyllä, totta. Minkälaista palautetta on tullut yrityksiltä? Hyvää palautetta. Meillä on, kuten sanoin, niin monenlaisia yrityksiä ollut, ja sitten on monenlaisissa yrityksissä on monenlaisia murheita ja toisaalta myös niitä kasvutavoitteita. Niin ehkä päällimmäisenä fiilis on se, että yritykset on ollut tosi kiitollisia siitä, että ne on saanut semmoista positiivista sparrausta, ei siis pelkästään meiltä, vaan muilta ryhmäläisiltä. Et sieltä on tullut aina sitä niin kuin yrittäjä olkapäätä, mutta sitten on tullut myös sitä asiakasnäkökulmaa. Ja monesti se yrittäjä tai yrityksen edustaja on saattanut tulla sinne vähän sillä ajatuksella, että niin kuin, no tässä tiedetään, mitä tehdään, mutta että voisiko asioita tehdä vaan uudella tavalla. Ja sitten kun on tullut niitä aha-elämyksiä, niin sitä on ollut kiva seurata. Joo. Mitä tarvii mukaan, jos nyt haluaa tulla, tai mitä pitää tehdä, jos haluaa mukaan näihin ryhmiin? Tarvii hakea. Se on hyvin yksinkertaista. Hakuhan löytyy Inton nettisivulta. Ja myös meidän somesta löytyy tämä haku. Ja mukaan pitää ottaa avoin mieli. 2 tuntia kerrallaan aikaa, 3 kertaa yhteensä. Kynä ja paperia, nekin saa tarvittaas meiltä kyllä. No niin, mahtavaa. Haku tammikuussa alkaviin ryhmiin on käynnissä nyt, ja hakulomake löytyy Inton nettisivuilta sieltä uutisten alta. Tervetuloa mukaan. Nähdään tammikuussa.